Mä oon Stephanie Belfield, mä oon vientiassistenttina Tecnovaralla. Tecnovara Oy tekee ajoneuvovalaisimia sekä turvavalaisimia ja mä oon itse ajoneuvopuolen vientiassistenttina. Kun tulee tilaus, niin sit mä oon yhteyksissä oston ja tuotannon kanssa ja laitan sen meidän systeemiin ja kun se on valmistunut, niin sitten järkkään kyydin ja laskutan. Ja sitten siihen kuuluu kaikki muukin asiakaspalvelu. Tämä työ on tosi itsenäistä. Enimmäkseen tässä on tekemisissä nyt asiakkaiden kanssa sähköpostivälityksellä ja välillä puhelimitse. Tärkeintä vientiassistentin työssä on tarkkuus ja huolellisuus sekä paineensietokyky, koska tuo osaa olla aika hektistäkin. No, tässä työssä on huomannut, että eri kulttuurit pitää ottaa eri tavalla huomioon. Että esimerkiksi saksalaisten kanssa pitää hoitaa virallisemmin ennen kuin ne itse vaihtaa sen sellainen sinuttelumuotoa. Kun taas esimerkiksi vaikka Iso-Britannian kanssa voi suoraan olla jo sellainen sinuttelevampi. Jos ei lukiossa tiedä vielä, että mitä haluaisi tehdä isona, niin liiketalous on siinä mielessä hyvä, että siinä on niin paljon vaihtoehtoja, että mitä voi tehdä työkseen ja sitten ne asiat, mitä siellä opitaan, niin niistä on ihan hyötyä omassa elämässä muutenkin. Mun kädenjälki näkyy tyytyväisissä asiakkaissa ja sitten omalta osaltaan myös toimitusvarmuudessa.